Terve. Tutkimusnäyttö on kristallinkirkas siinä, että hyvä kehon kuuntelu syömisessä on yksi painonhallinnan keskeisiä elementtejä. Ja hyvä kehon kuuntelu siis tarkoittaa sitä, että antaa itsensä syödä ruokaa suurin piirtein sen verran, kun tuntuu, että haluaa syödä, mutta samaan aikaan niin lähtee tarkentamaan niitä omia tuntemuksia sen suhteen, että miten tämä keho mulle kertoo, että mikä verran mun oikeastaan kannattaa syödä. Moni ihminen on menettänyt luottamuksen kehon kuunteluun ja ajattelee, että mutta jos mä annan itteni syödä, niin mä syön niin kuin liikaa ja mä syön loputtomasti ja mun mieliteot on se niin kuin pahemmat kuin kellään muulla ja mun kropassa on joku sekaisin. Ei siellä ole todennäköisesti mitään sekaisin, on vaan menetetty luottamus ja omaa kehon kuuntelua ja se luottamus pitää palauttaa sille, että aletaan kuuntelemaan sitä kehoa. Siinä on monennäköisiä niksejä, mitä siinä voi tehdä. Voi käyttää tietoisen syömisen keinoja, mutta ehkä olennaisin ja tärkein asia on ensin, että niin kuin ainakin tunnistaa sen, että liiallinen syömisen kontrolli on ongelma. Alkaa ottaa semmoisia hetkiä, missä tietoisesti miettii, että nyt mä niin kuin yritän alkaa syömään sen verran, kun musta tuntuu. Ja samaan aikaan mä alan kuuntelemaan, että mitä ihmettä se tarkoittaa syödä sen verran, kun tuntuu. Sen kun aloittaa, niin se on aluksi vähän niin kuin sekavaa, mutta siitä se pikkuhiljaa tarkentuu. Ja tämän tyyppistä opettelutyötä me tehdään jäähyväisesti Jojoululle verkkokurssilla tosi paljon. Ja siinä monesti pikku tukikin on paikallaan, koska niin kuin vaikka voi katsoa niin kuin erinäköisistä kirjoista tämmöisiä tietoisen syömisen niksejä tai se kehon kuuntelun prinsiippejä, niin se on tosi yksilöllistä kuitenkin ja miten se menee. Ja se opettelu kyllä kannattaa myös aloittaa nyt.